Puun kasvu tapahtuu meristeemissä, eli kasvusolukoissa. Rungon pituuskasvu tapahtuu kärkimeristeemissä. Juurten pituuskasvu tapahtuu juurimeristeemissä. Rungon ja juurien paksuuskasvu tapahtuu jälsimeristeemissä. Jälsi on sokeria kuljettavan nilakerroksen ja vettä kuljettavan ksylemi eli puuaineksen välissä oleva kantasolukerros. Jäljessä syntyvät uudet solut erilaistuvat kasvihormonien vaikutuksessa nilan puolelle uusiksi nilasoluiksi ja puuaineksen puolelle ksylemisoluiksi. Jäljen aktiivisuus ja uusien solukerrosten syntynopeus on Suomessa suurimmillaan kesä-heinäkuun vaihteessa. Viikon aikana muodostuu useita solukerroksia. Hiilen sidonta ja soluseinien paksuntuminen jatkuu vielä uusien solujen muodostumisen päätyttyä vielä myöhään syksyyn saakka. Rungon poikkileikkauspinnassa paksuuskasvu näkyy vuosirenkaina eli vuosilustoina. Loppukesällä muodostuvat solut ovat pienempiä ja paksuseinäisempiä kuin alkukesällä muodostuneet solut. Kasvukauden viimeisissä soluissa soluontelo on hyvin pieni verrattuna soluseinän paksuuteen. Pienistä paksuseinäisistä soluista koostuvaa tummaa puuainetta kutsutaan kesäpuuksi, erotukseksi alkukesällä muodostuvasta vaaleammasta kevätpuusta. Vuosirenkaiden leveys riippuu Suomessa lämpötilasta, etenkin Pohjois-Suomessa. Etelä-Suomessa vuosirenkaisiin vaikuttaa myös sateet. Keski- ja Etelä-Euroopassa puiden kasvu riippuu kasvukauden sademääristä. Ilmastonmuutoksen ennustetaan lisäävän Suomessa metsien kasvua, koska kasvukausi pitenee ja puiden kasvu kiihtyy. Toisaalta myös riskit kasvavat. Puiden vuosirytmissä tapahtuu muutoksia ja puiden talveen valmistautuminen syksyllä ja talvilevon purkautuminen keväällä voivat häiriintyä. Lisäksi kuivuus ja erilaiset tuhot saattavat yleistyä. Luonnonvarakeskuksessa tutkitaan puun muodostumista, puunlaadun ominaisuuksia ja kuinka puita voisi jalostaa vastaamaan ilmastonmuutoksen ja ihmisen tarpeiden asettamia haasteita.